Mikä meininki? Tuossa tulee toinen. Mikä meininki? Toi näyttää, että toinen on selvästi vähän kasvaneen. Mikä meininki? Okei, hei, lähdetään. Me ollaan täällä nyt matkalla tonne Pieksämäelle, eli Pakakonnon tulossa. Ja täällä on tosi rankka meininki, kuunnellaan kunnon seksikästä saksofonia ja meillä olisi tässä tarkoituksena niinku ajaa kolariseuraa. Se on niinku seuraava etappi. Yes! Hyvä meininki! Kolarimeiningeistä lisää. No siis sehän on, että kun kolarin ajaa, niin siinä pelti ruttuu ja... Kyllä se on kova paikka. Kyllä mä voin myöntää, että vähän sama kuin olisi menossa nyrkkeilymatsiin tai johonkin, että kyllä tässä on tämmöistä tiettyä jännitystä valmiina. Pitää vähän varmistautua tähän hommaan. Alright. Ensimmäinen isku on annettu. Mikä on? Blue corner. In the blue corner. Silloin on jotain. The heavyweight ciao. Nyt kolari lähestyy, mä tunnen sen. No niin, siinä on kolari lähestyy. Kolari lähestyy. Kehveli ajaa. Kehveli tööttää kohta tööttiä ihan minä hetkenä hyvänsä. Keskity nyt ajamiseen. Väitettiin ensimmäinen kolari tässä just. Keskity nyt ajamiseen. Se hetki vielä tulee, Kehveli. Siellä parkkiksella sitten ennen kuin saadaan turvaa. Nyt et kuuntele tätä saatanan käärmettä. Hei! Ai käärme! Tuijota sinua sen takia. Pyrkele, minä olen vahvin. Itse nyt kun tulee mieleen, niin Jukio näyttää tuolta paholaiselta sieltä Imaginariumista. Nyt pitäis olla vaan vähän ohuemmat ja tummemmat viimeiset. Juki on vanhemmat, ei mitään syytä huoleen, että on pelkkää huumoria. Juki ei ole oikeasti mikään paholaisen lapsi. Ja lapset siellä kotona kanssa, yrittäkää, ei kun älkää yrittäkö tätä kotona, oho. Yes. Yes. Tällä videolla ei ole mitään, mutta tarkoitus saada tää biisi vaan. Tää on loistava. Menee ihan päin viikkoa. Tää on vittu hyvä. Kupa menoo! Täällä on Saleen 2 biisiä yhdessä vahingossa, mutta tää on vittu hyvä. Kuka siilit? Tai niin paksunen leveänä. Kokkiohjelma. Näin valmistat raakaa kalaa. Ota elävä kalaa. Katso kun se viimeisen hetken. Helme. Ei. Ei. Se oli kun kattelin siis. Mikä se on se Food Channel? Mallia. Mitä kaikkea siellä on? Syötiin pullaa. Siellä on loistavia. Kohta syödään lisää. Midnight Ham. Sitten siinä on 80. Laitan ne paperille. Oh, I couldn't think about that. Joo, just semmoinen. Paras oli English chocolate snack. Sitten siellä on vaan 860. Saatana! Vittu, melkein kuoli. Ja se oli 300 grammaa suklaa. Vittu miten aggressiivinen tää Näin sulavasti soi Roy Orbisonin ääni perjantai-illassa California. Royal Grasson. Royal Orbison. Liikkuvasta poliisista ylikonstaapeli Timo Harjaluo. Royal Grasson. Ei. Royal Grasson.
Okei, sit mä olin oikeesti sanonut silleen... Hetken, mitä vittua? Saatana. Benji. Hyi saatana! Hyi vittu! Aja vittu saatana! Vittu! Aja vittu! Hyi vittu! Hyi helvetti! Seuraa meitä! Aja saatana! Päästiin nyt pakoon. Ala. Se meni. Missä on? En mä näe. Ei se, no taidettiin päästä pakoon. Ai. Ai. Ja se on vissiin tästä oikealle. Joo. Mennään ihan vitun väärään. Ai saatana! Aja saatana! Vittu se tulee! Hyi saatana! Vittu! Okei. No niin, ja kohta ollaan siis Pieksämäellä tässä. Kenji, kerros meille vähän. Me ollaan vissiin kohta yritetään 70 kilsaa taitaa olla Pieksämäellä. 70 kilsaa, joo totta. Mikäs? Mitä vittua? Seuraa meitä! Mä nostan tätä vähän. Vähän niinku kamera ees. No mulla on jo koko ajan kuvannut. Crazy kesä! Crazy kesä! Pyrylle! Tää on pyrylle! Spurruspärre! Ei vittu puhelin. Sekin on siellä. Ois pitänyt jättää vaan kotiin. Status boy! Me ollaan matkalla. Mä katsoin, että tossa oli kyltti sukin räkällä. No tuli sieltä matkaa, jos tuli aika kauan, mä olin aika levottomia. Jo rämällä. Räkällä. Nyt ei olla mennä naista. Nyt sä voit pitää niitä vaikka Rudolfin suussa. Paljon tästä on matkaa, kun 70 kilsaa. Joo. Kato. Tästä tässä laatikossa. Siinä ei oo jääkiekkoa, siinä ei oo jalkapallo, mut siinä on keräilijöitä. Se on keräilijöitä ollut, kato. Se on merkattu. Huomenna käydään läpi. Andarian. Ollaan just, pakakoni meni hyvin ja ollaan matkalla takaisin päin. Ja mitähän kuski on mieltä tästä matkan pituudesta? Shut the fuck